Näin, kun se tämän näköiset on teepot. Tämmöset sähkön siniset vai mitkä nämä ne onko. Just semmoset. Hienot. Semmoset tuloo nyt sitten kiinni. Laitan keula nyt kiinni. Vanteet ei tullut vielä maalauksista, kun ne on vielä kuivumassa vai mitä ne oli, niin niitä ei vielä saada laittua kiinni. Mutta teet sitä varmaan timelapsen nyt, niin katsotaan kohta. Ei kamera tipuu vittu. Nyt on hieno jalka tässä näin. Zalandon loota alhaalla ja Itikan laatikko päällä. Tämä nyt näyttää vähän ehkä huteralta, mutta se on tarpeeksi hyvä. Saadaan tangon video. Tango laitettua kiinni silleen hienosti tässä näin. Se on tapa kamalalta. Minkä tämä nyt zoomaisi silleen järkevästi. Ja tähän. Siis zoomataan sinne silleen. Tää on sitten aivan saatana lähellä. Näin. Valtia raa siihen. Me ählätään taas täällä. Ählän sählän. Ui vit. Oi oi. Melkein menisi mennä kamera hajalle, mutta... Nyt meni heti kameraan. Noi. Se on vähän... Se menee tällä lailla, kun vähän edes koskee tähän, niin... Älä kaada sitä. Mähän menet tosta lähelle, mä haluan olla maksaja. On tämä, kun joku... Tuo about... Kaikki ne vehkeinen päivineen tonnin kamera tippuu tosta alas, menee 1000 pillun päreeksi, niin se on kiva. Sitten hymyilyttää. Mun pitää nyt... Avauttia. Ja jos me tehdään tästä tämmönen lowrider-maali tämmönen, kattokaa. Me tehdään tää näin. Varmaan kuulunut tähän näin tyyli. Siellä masennetaan jotakin. Pitää katsoa kuinka paljon mä... Pitääks tämä olla edes täällä? Vai miten päin niiden palojen pitäis olla? Mm. Siis ei se vaan mitään väliä. Onpa. Niiden pitää olla niinku periaatteessa näiden pitää olla ulospäin. Niin, niin se on nyt ruuvia kai. Niin, meidän pitää olla näin. Ihan nyt katoin, niin mulla on toinen väärinpäin. Vois vaihtaa se toista. Kato vaan, että vittu näyttää tyhmältä. Hetko, nyt tää meni väärinpäin. Tiedätkö noin? Kun mielestä jotenkin päin. Jommin kummin päin. Pitäisikö meidän zoomata niinku enemmän? Joo, toista. Eikö joo, näinpä joo, unohda. Pitäisikö meidän zoomata niinku tonne enemmän tonne kiinnikkeisiin päin tätä kuvakulmaa? Ehkä. Tu ruuvassa sen, niin mä ruuvan oman. Joo. Mitäs mä en ruuvakaan sinne? Tai ruuva. Se on hyvä. En mä jaksakaan zoomata tuonne. Antaa vähän tälleen kauempana, niin sen näkee ton tangon kulman, mihin se tulee. Ja Fantikis tosiaan ei käytä noita alapaloja näitä. Näitä pitää sorvata. Just nämä timelessin alapalat, mitkä on nyt nämä näin. Näitä pitää sorvata noita, näitä niinku pultinkoloja näitä. Tästä näin vähän niinku leviämmiksi tää noi menee. Tonne niinku Fantikien T-palan noihin kiinnityskohtiin. Ja se tulisi vähän korkean näköiseksi, niin en mä ihan viitti. Minäköhän mä sen avaimen laito. Se on taskus on. Tos. Eikö se siirry? Näin. Tää on joku.
No tän näin. Ruveta tuosta kiinni. Kunhan vittu, mä oon kyllä tänään väärinpäin. Kännisellä päällä. Kännisellä päällä. Ja niin, sulla on vielä oikeahan kulmahankin. Se nyt. Tuon Taimisen tangossa on hyvät nämä merkinnät, kun täällä on nämä viivat. Näköä niinku suurin piirtein, että mihin se on niinku oikeas kohtaa. Sitten niinku... Olisiko se... Tässä jos... Ainakin nyt väliaikaisesti. Tähän kulmahan joo. Tää on aika hyvä. Pitikö nämä tulla ulospäin? No. Joo. Tähän kulmaan on ainakin väliaikaisesti. Tää sanotaan aika hyvin heti kerran. Kerran joku asia menee hyvin heti kerran, eikä tarvitse ruveta vääntämään ja kääntämään joka suuntaan. Hyvä, että huomasi tämänkin jossakin vaiheessa. Niin. Se menee musta tanko helpommin kierroista väärinpäin. No ei tämä nyt koko ajan kierro on mulla mennyt. Mullakin oli viime vuonna tässä väärinpäin on kiinni kerrottu. Ei se kyllä kierro on mennyt niistä lukuisista kaatumisista huolimatta. Ei se tosi mennä helpommin vissiin, en mä tuo alas tavallaan. Nyt kun se on kuin momenttia vaan, nää olisi kivempi heittää kiinni. Tässä momentit näin. Niin, tässä momentit. Napse vartilla. Se napsu, musta vähän tuntas on niinku se, että siinä on vaiheessa on kiertepaska. Näin. Jees. Noin on tanko kiinni. Tosiaan. Katsotaan taas hetken päästä. Näin, nyt tässä saatiin vähän fantikkia edistettyä tässä näin. Pikkuhiljaa alkaa olemahan valmis. Vanteita vaille periaatteessa. Katteet on tuolla johonakin tallin perällä johonakin. Mittari laitettiin paikallensa. Virtalukko, tangon pehmuste, tanko. Uusi taimelsi, uusi jarrukahva. Vanha on vähän ehkä kulahtanut. Mä en sitten tiiä, ois ollut vielä ajan. Joo, alkaa pikkuhiljaa valmistua ja kertokaahan ne mielipiteet näistä sinisistä teepaloista. Omasta mielestä ainakin sopii niinku tähän niinku hyvin, että en mä sit tiiä. Mustat teepalat, no en mä nyt tiedä sopisiko, tässä on niin vähän mustaa. Ja valkoiset teepalat, ne on sulla vaan hirviä pitää puhtoina, niin nekään ei ole semmonen, että on ollut liikaa valkoista taas. Että sininen oli sitten omasta mielestä ihan hieno väri, että no tämä nyt ehkä voi olla vähän matkimista, koska no rottaralli, no entinen, no Street Seekers, entinen rottaralli, niin niillähän oli fantikissa silloin samanlaiset teepalat, mutta en mä usko. Toivottavasti eivät pahoita mieltänsä, että mulla on tämän väriset teepalat. Ei sitä fantikki ole. No periaatteessa on, mutta periaatteessa ei. Rip, hieno fantikki. Mutta tosiaan. Sitten pientä mainostusta tähän väliin. Käykää tilaamassa KLA Riders. Semmonen kanava, käykää tilaamassa. Hyvää matskua. Siellä on kuulkaa se Pornhub KTM. Se on hieno. Ja mun Derby Swing on kans siellä. Siellä näkyy, siellä on Monkey Pro video, niin siellä näkyy, siellä on mun Derby Swing, kuulkaa kiinni. Sieltä tulee semmonen hieno värkki. Joo, mutta eikö tässä nyt enempää sen kummosempia selittelyitä. En mun ainakaan keksi tähän väliin niinku mitään kummempaa. Ehkä jatketaan seuraavalla kerralla, no, niin kyllä jatketaankin, mutta joo, ehkä, en tiedä, ensi kerralla voi olla jo ehkä vanteiden kiinni laittamista, en tiedä, jos ne tulee. Se riippuu, aivan tuleeko ne. Mutta ei kai siinä sitten. Se olisi. Morjens. We'll be right back.